me teemme pipareita. Minä en nyt ihan varma, mikä päivä tänään on, mutta saattaa olla ehkä 11 tai 12. Eli me teemme tällaisella ohjeella, joka on liimataisen piparkakut. Tämä on vähän likainen keittokirja, koska se on hyvin vanha. Vuodelta 1954. Ja tämä ohje tulee myös sitten sinne videon kuvaukseen. Se ei nyt todella ihan tarkka. Piparkakkutaikinaan tarvitaan. Siirappia, neilikkaa, pippuria, inkivääriä, kanelia. Sokeri, voi, jauhot, sooda ja kerma, joka on jääkaapissa. Laitetaan kattilaan 2 desilitraa siirappia. Siirappi ja mausteet kiehautetaan. 2 teelusikallista kanelia. 2 teelusikallista maustepippuria. 2 teelusikallinen nelikoita. 1 teelusikallinen inkivääriä. Laitetaan kattila levylle ja sekoitetaan mausteet siirapin joukkoon. Laitetaan levy päälle. Tarkoitus on, että siirappi kiehahtaa. Kun se alkaa kiehua, niin se otetaan pois. Sitä sekoitellaan vähän väliä. Sitten kun se alkaa kiehua tällä lailla, niin se otetaan pois siitä ja viedään jäähtymään. Noin se kiehuu, sitten laitetaan kansi päälle ja viedään se ulos jäähtymään. Sillä aikaa kun siirappi jäähtyy, niin me mittaamme muita aineita taikinaa. 425 grammaa voita. Ohjeessa sanotaan, että pesty voi hierotaan vähdöksi sokerin kerran, mutta meidän ei nyt tarvitse tässä pestä voita niin kuin 50-luvulla. grammaa sokeria. Kaadetaan sokeri yleiskoneen kulhoon. 1 kilo vehnäjauhoja. Nyt vatkamme voin ja sokerin vaahdoksi. Jäähtynyt siirappi kaadetaan kulhoon. Voi ei, säädin putosi. Meidän yleiskoneemme on menossa rikki. Kuunnelkaa nyt tätä. Se vatkaa vain 1 nopeudella. Jos tuotte säädintä painaa, niin se vatkaa kovempaa. Seuraavaksi lisätään kerma. Yleiskone vatkaa liian kovaa vauhtia, joten kerma roiskuu mikron päälle. 4 teelusikallista soodaa sekoitetaan pieneen määrään jauhoja. Sekoitetaan sooda jauhoihin. Kaadetaan se taikinaan. Taikina on valmis. Peitetään se foliolla ja viedään se viileään. Annetaan sen olla siellä seuraavaan päivään asti. Huomenna sitten me leivomme näitä piparkakkuja. Nähdään sitten. Hei hei!